No niin, oikein hyvää huomenta. Ja tänään ajattelin pitkästä aikaa näyttää vähän ampumahiihtotreeniä, tai oikeastaan ammuntatreeniä täällä Italiassa. Viimeksi taisin kuvata ammuntaa tuolla joulun tienoilla ja heti nyt uudestaan. Niin katsotaan vähän millainen ammuntatreeni ja miten tää eroaa tuosta talvenreeneistä vähän. Lähdetään nyt tuosta rullahiihtämään ja hiellään. Eilen oli tehopäivä, niin kevyttä ja palataan sitten tuolta ampumaradalta. Elikkä hietään varmaan semmonen 40 minuuttia tohon alle ja sitten ammuntaosuuden pari. Palataan. Joo, niin tossa tosiaan meikänä tyypillisiä tapaa kävi pikku kämmi tossa. Joo, niin nyt saavuttiin tähän penkalle, hiihettiin puoli tuntia alkuun. Ja nyt tehdään perusammunta, eli eroa viime ampumahiihtovideosta sillä, että vaihdettiin kengät jalkaan, eikä niin kuin tässä kaveri tekee, niin ei ammuta rullasuksien päältä. Eli tää on ehkä tämmöstä tyypillisempää kesäharjoittelua. Joo, eli tosiaan meikälle tyypilliseen tapaan kävi pikku kämmi tossa. Eli on ottu yksi aika kriittinen aseenosa, eli toi poskipakka, johon kämpille. Ja nyt tosta joutuu vähän aikaa oottelemaan, että saa sen. Niin kerron tässä nyt mitä tehdään, eli ammutaan niin sanottuja ykkösiä tohon alkuun, eli ainoastaan mennään asentoa, ammutaan yksi laukaus, eli ei siis kokonaista sarjaa. Ja mikä tän idea on, niin voidaan saada vakioitua tätä asentoa, eli paljon toistoja siihen asentoon menoon tai asennon ottamiseen niin lyhyen aikaan. Ja sitten ammutaan tosiaan näihin pahvitauluihin, eli ei metalliin. Se on sitten helppo katsoa tuolta kaukoputkella. Sen jälkeen ammutaan varmaan vähän täysiä sarjoja vielä päälle. Myöskin pahviin, että tänään ei peltiin ammuta ollenkaan.
vielä sen verran tästä, että ammutaan tosiaan noin 80-100 laukausta, mikä on semmonen aika perus ammuntatreeni. Olisiko silloin viime videollakin ammuttu aika saman verran, että siinä se pyörii. Varmaan lähestulkoon jokaisella ampumahiihtäjällä treenissä. Siltä näytti tosiaan tämän päivän ammuntatreeni. Näitte myös vähän, kun maailmanluokan miehet harjoittelee siinä. Ja naiset. Mutta joo, laittakaa peukku videolle, jos tykkäsitte.